Jos mä niin kun rannikkoa seurailen, niin pääsisin johonkin. Menettiköhän tosta jotain, kun kuoli kerran? En tiedä. Ja hämähäkki. Siinä on kaveri. Jonna oli näitä näin, mitkä sylkee. Joo, on ne rumia. Niin mulla olisi ollut varmaan uusi. Järkiratkaisun. Okei, eli nyt nostaan taso. Hero-menu. Fiiveri on kyllä aika korkealla. Sehän otti äiti jo. Onkohan se pakollinen hämähäkkilinnake tulossa? Vastaa. Toi ei ole nyt yhtään kyllä hyvä. Se on ainakin luurankoja tuolla laiturilla, että luultavasti jonkinlainen lievästi riivattu linnoitus. Lintu pesi ainakin tornissa. Tää on näitä tosi reiluja. Tosi reilu voitsa.
joo, mun piti syödä jotain. Verijälkiä löytyy. Arkia Rivenville. Arkku olisi niinku tuo oikealla ja Riverville menee myös samaan suuntaan. Tiedän noista verijäljistä kyllä. No. No. You will not take her away with you. You will not have her. Elfried stays with me. And drop the disguise already. I know a god of death when I see one. Walk blessed and stay safe. No, no, you will not have her. Elfried stays with me and drop the disguise all. What? Oh, I'm sorry, I had a nightmare. Keskellä päivää. Anyway, who are you? I wasn't expecting to meet anyone else out here. Save for the bandits, that is. No, I'm not. This ruin over there. You know, I'm a merchant, and my specialties are all kinds of things with historical background. The things you usually find in ruins. Aha, jos haluat antaa mulle tehtävä. Of course, I'm usually not stupid enough to go looking for them myself. But there was this traveler from Ark who told me about this place, the Three River Watch, and he said that it's hardly guarded. Uh-huh. Well, since I was in the area anyway, I thought it wouldn't hurt to take a look. Great idea, really. Look, I know we just met, but truth be told, I really got myself into some trouble here, and you look as if you know how to defend yourself. Yeah. Something terrible happened. And I simply don't know what to do anymore. Yes, my Elfried. She was kidnapped. By the stars, I was so stupid. We were just about to make camp for the night, and I went to search for some firewood. And then, just like that, she's gone. Uh-huh. No, a Vatir. I heard him grunting, you know? He lives in that damned ruin. I tried to sneak in, but it's impossible. And I can't go back to Riverville for help either. That would take way too long. Please, you have to help me. If anything happens to Elfried, I would never forgive myself. Eli tuolla joku hullu asuu. Vatyri on, olisiko se joku epäkuollut? I'm sure I have something that's useful to you. Ambrosia voisi olla kiva. Let's talk about that once you've saved her. Every second we waste puts her in danger. Oh, by the ancient fathers, thank you, and hurry. What? Oh, yes, sure. Thank you.
niin täällä on melkoinen asevarastus varustus mukana. Ei ole ambrosiaa. Tääkin mielenkiintoiselta kirjaltaan. Tän törkeen. Walk blessed and stay safe. Okei, eli tarvin ehkä vähän paremman aseen jossain vaiheessa. Tämä on kuitenkin vaan rautamiekka. Siisti temppu. Okei. Mä yritin peruuttaa, mut se ei oikein. Nää lähtee ihan. No niin, nyt toi. Jumittuu tohon. Aa, se kuoli. Okei. Okay. Jumituin tota. Tohon noin niinku kivenkoloon tossa.
siin välipala. Ai, se on koira. It's all right now. Mommy is back. Yes, it's all right. Se ei tuo kyllä koirakaan. I don't even know how to thank you. One second later in that thing. I don't know how to think about it. Here, take this. It's a rare herb, and I hope it's compensation enough for your efforts. At least partially. If you need anything else, just come talk to me. Now that that beast is gone, I might as well take a look at the area. Mm-hmm. Good, thanks. I think I'll stay here for another day or two. The traveler was right. This place really is a gold mine. Walk blessed and stay safe. Yeah. Tää ainakin lähtee mukaan. Mikä? Blood Moon Lodge. Kirjat. Mä oon varmaan se Samuel. Joo. Hyvä tapa hoidella kaikki. Kaikki mahdolliset ongelmat. Ai ai. Niin, joo, tää on maagisesti saastunut alue. Otin vähän hittiä. Tämmönen paikka. Onkohan täällä vielä jotain muuta, mitä voisi tutkia? Tuo taitaa olla parempi kuin mikä mulla nyt on. Aha. Kannatti tutkia. Okei, tossa on sen piisää.
Oh. Okei, ja tuolla on ylhäällä vielä jotain, mitä mä en äsken huomannu. Tää meni tasohyppelypeliksi. Näköjää. Ja rahaa. Kasa kääröjä. Joo, oli tää melkoinen kultakaivos kyllä. Aika tyylikäs kyllä. Joo. Arkkiin pääsis tätä kautta. Me ei olla välttämättä siihen suuntaan menossa, vaan tonne noin niinku... Ai niin joo, täällä oli... Psionic Push on niinku työntää. Life Absorption saattais lokki itsessään niinku ihan sustainin kannalta niinku hyvä, eli pystyy pysyy pidempään tappelussa. Oh, siellä on jotain ikävää. Vaan pyrjä leikitään tässä. Noni. Miekka päähän yleensä auttaa kovastikin. Eli kyllä, toi on ihan oikeesti noin tehokas. Lloyds, okei. Täälläkin on aika... Okei, tossa on se välipala. Okei, mulla on näitä blueprinttejä nyt. Mitä mä voin tehdä niillä? Toi nyt tiedetään jo. Okei, mulla varmaan pitää vaan se olla mukana. Claymore olisi muuten varmaan ihan kiva, mutta... Iron Gauntlet. Saattaa olla vähän töhnässä. Parantaa mun panssariarvoa. Okei.
Miten? Te nää mu... No okei, tuo teepä kuolleita ihan sama. Espanjan Inquisitio Kio tiesi, että tuli puhdistaa. Tästä tulikin dunkkuseikkailu sitten. Voisin syödä jotain. En tollasta. Otan sen verran tota manaa takaisin, kun te antaa tää sieni, mikä mä popsin. Nyt on vähän kunnossa. Nyt se hidastuu. No. Joku rupes nakertamaan takaa. Joo, arvas. Noin. Box. Jotakin voisi syödäkin tietysti tässä vaiheessa. Paremmin näkee kyllä. Ei pysty avaamaan, mutta onneksi täällä on tämmösiä siltoja, mitä mä en huomannut aikaisemmin. Tän olisi saattanut ehkä pystyä tekemään vähän fiksummin. No joo. Alko leviävä tulipalo. Mikä on aina iloinen juttu tietysti. Fiiveristä on tässä näin. Sininen kuolema tulee Arkane Fiiveristä.
näitä kultistien kamoja. Tässä pystyy. Tekemään jotain. All right. Niin joo, mitäs mä nyt pääsenkään täältä pois. Katsotaan sitten seuraavalla kerralla, täytyy jatkaa myöhemmin tätä peliä. No niin, takas täällä. Täältä piti jotenkin päästä ulos nyt. Okei. Se oli salavattu sisäpuolelta. Taas tutkia. Täällä ilmeisesti on tässä päässä tän enempää. Kohtuullisen arvokas nimittäin toi. Joo, miksei. Joo, tää oli hyvin nopea luolasto. Mitä tapahtuu? Jaha. Täytyy varmaan vastustaja olla, niin sitten jotain tulee tosta noin. Tää me katsottiin.
tuolla porukkaa edessäpäin. Tai edessäpäin. Jorepakon toisella puolella, mutta me ollaan vähän ehkä menossa väärään suuntaan nyt taas. Ollaksemme kiinnostuneita siitä. Pauksen susihukat. Jaa, kilpi jätty. Nyt mä summonoin tollasen susikumppuksen. Jaha. Mä otan kyllä ihan uskomaton maan määrän vahinkoa näissä kohtaamissaan. Rantatie kyllä. Joo, nyt on karhukin tullut tapettua. Okei, eli se oli... Kulutti mun magiaa toi kummitussusi. Aha, viinistä saa magiaa. Aha. Okay. Tää polku on kyllä ihan metsittynyt. Onpas näitä susihukkia taas. Ei mä taida olla kaksinen hiipiä kun... Tappoivat sitten, mutta koska mä oon viimeksi muuten tallentanut. Okei, okay, tää oli automaattinen tallennus ilmeisesti. Voimme kokeilla jotain.
hyvä. Vähän turhan hidas ase. Juuri ja juuri selvisimme siis. Muistin, joudun käyttää helttipotioni. Lohtavaa. Ei tullut ilmoitusta nyt, että olisi inventaario kasvanut. Ei pahalla, mutta pala kuin pala. Oho. Se tuli kohti. Ai, sä haluat lisää. Mä luulin, että mä olen kato tappanut ton niin jo. No. Ouch. Niin, varmaan myrkkyä tai jotain tällä hetkellä. Vähän terveyttä lisää. En tiedä mitä nää on, mutta kerään silti kaikki. Pikkasen ruokaa olisi tietysti kyllä hyvä. Villimaagi. Jaha, se heitteli jääpiikänä. Helttiä voisin ottaa nyt terveyttä lisää. Ambrosia. Ambrosia resepti. Nyt vaan täytyis opetella tekemään sitä.
Valtrisruuttia ja Vynruuttia. Blazing Sparkki saattais olla kyllä. Ja niin tässä pystyt tekemään ruokaakin. Tarvii jotain. Suola aika moneen. Joo, täytyykin tehdä ruokaa jossain vaiheessa. Uhuu. Aika hyvä. Juttu. Mitäkin voi tehdä. En osaa vielä juuri mitään. Siinä löytyi suolaa kyllä. Onks mulla mitään mukana, mitä mä voisin? Ei tässä näytä oleva. Oo. Oh. Löydettyä. Mikäs vesi hiisi siellä on? Jänis olisi kyllä ihan hyvä. Eh.
taistelumusiikkia. Villimaagi. Ai, se oli Villimaagin talo. Ja muuta rapuhyökkää kippuun myös. Out. No, se ei oikein tykännyt kyllä. Mä painoin taas tota hidastusnappia. Ei mennyt hirveen hyvin tämä. No, kyllä mä en vielä myrkytä. Joo, ei oo ihan samanlainen kuin Skyrim. Uudet loitsut ja sitten vähän eri logiikkani. Ja sit on jo loppujen lopuksi aika pitkä aika, kun mä oon nimenomaan Skyrimiä pelannut. Että niinpä tietysti vanha peli, niin ei pysty kiipeilemään. Ja ihan kunnolla ainakaan siis. Okei, tääkään ei tuo periaatteessa niinku. Tää on itse asiassa parempi varmaan. Tämä oli ehkä se jänis. Nyt se ei kuulu mitään toi. Finally some fun. Niin nyt loitsusuoja toimi. Kyllä vähentää sitä vahinkoakin. Tähän kulutti siis, mikä on magiaa tossa noin. Tätä suolaakin ruveta hamstraamaa. Harkin teurastaja. Tää oli nähnyt sen niinku oudon naisen.
nainen saattaisi tietysti olla näitä kuolemattomia velhoja niinku. Että villimaakit on tämmösiä vähän niinku, sanotaan nyt ihan vesikauhusta sorttia. Sikäli hauska, että tuossa itse asiassa tuo taistelu alkoi niinku alun perin siitä, että mä yritin ampua jänistä joissa. Ei hyvä juttu. Ja niitä on kolme. Kävelin siitä lailla niin kuin ihan kunnolliseen. Väijytykseen. Joo, en käytä.